Santtu, hei, mulla olisi tässä desin mitta. Pitäisikö sun mitata se muna? Terve, se on Jusu ja... Santtu täällä taas. Ja tänään me tehdään lihapullia. Joo. Eli tänään me tehdään jotain tämmöstä HK:n lihapulla juttua. Tää oli varmaan eka lihapulla ohje, mikä tuli netissä, kun haki, että lihapulla. Joten me tehdään nyt... lihapulla 45 min. Ei tehdä niitä mummolihapullia, mitkä olisi ollut siinä ekana, kun mä en halua tappaa mitään mummoa, että saadaan mummon lihaa, mutta... Onko täältä tippuutettu tavarat? Kattokaa, tässä on mun ostama desin mitta, mun oma. Olavi pelkää sitä. Okei, hei, se ei pelkää sitä enää. Ennen se juoksi karkuun. Nyt sitä ei kiinnosta. Alfa-koira. Eikö se oikeasti kiinnosta tää Olavi? Yhtää. Oho. No nyt, nyt se lähti karkuun. Yksi DL-korppujauhoja. DL. Noin, eli desilitra. Kyllä. Ja sitten kaksi DL-vettä. Tämän pitää nyt antaa seistä tässä 5 minuuttia. Täällä on kaiken näköisiä ohjeita. Sen mä saan ton kannen pysymään. Et sä saa. Noni. Noni, ja vedet meni pöydälle. Voipa. Se on muuten väärin päin se kalsio. Me itse sai tän Mondeon tänään huollosta. Ettei se jaksaa pestä se. Ihan paskanen. Ei siis mitään ihmeellistä. Tästä meni laturi rikki. Ja sitten tää oli vuosi huollossa. Mutta tuodaan nää kuitit tänne ennen kuin mä unohdan tossa. Unohdan kuitenkin. Siellä on auksi matkustajille. Mä sittarissa ei ollut pidempiä. Tää on aivan liian lyhyt. Silleen, että kun tän laittaa kiinni, niin se ei niinku... Okei, nyt se on tuolla välissä, mutta se ei niinku meinaa ylettää, mutta se homman nimihän on se, että se minä en käytä auksia, koska mulla on bluetoothi, niin sille ei ole mitään merkitystä, onko matkustajilla epämukavaa kuunnella musiikkia. Oli aika halvat huollot, että joo, laturi ei maksa Ford Mondeon paljon. Jos ostatte joskus Mondeon, niin asia on just näin. Hyvä biisi. Nyt Santtu, me lisätään jauheliha, suola, mustapippuri maun mukaan ja muna. Eli laita muna tonne. Mistä mä saan kananmuna? Ei kun sun muna. Ei. Ja jos joku siellä kommenteissa dissaa mun Lidli hirvipaitaa, niin mä tuun vetään teet turpaan, tää on siisti. Mä tykkään, kun tää on laitettu tämmöseen roskapussiin. Mut kun... Ei ollut miniklippejä! Mä en tiedä, onko tossa 400, mut ei se haittaa. Oho, siellä on se paperi vielä. Me otamme tämän pois vielä. Mä oot ihan harvinaisen. Täällä meillä on ihan musta teelusikka. Näyttää ihan rihämmentävältä, mut yksi teelusikallinen suolaa. Onks tässä miten paljon akkuuvi? Ihan ok. Se alkaa olla niin vanha kamera, että se akku pole aika nopea. Me tehdään tänään tämmönen fuck HK juttu, että me pistetään sinne jauhelihamaustetta, koska tossakin on mustaa pippuria. Sitä saattoi mennä aivan saatanasti, saattoi olla, että sitä ei mennyt aivan saatanasti, mut mä en tiedä kiinnostaa. Kaikki saattoi olla, että sitä meni ihan liikaa. Näin näette, miten tehdään kananmunatesti. Näin ne tekee myös munatestin 7-luokan siellä terkkarilla. Eli me pistetään sen, pitää olla Yoshimuki, minkä olette saaneet teidän tyttöystävältä, muuten se ei toimi, jos se ei ole kokonaan naisen kosketusta. Ja no niin, se upposi sinne, niin se on ok. En mä tiedä, kuulostaa aika pahalta. Jos sinne vähän laittaisi. Onks meillä? Kun tuo jääkä pitäisi olla. Mut entä se ei laiteta vielä? Oho! Mulla ei ole käynyt näin hetkeen. Yleensä saan kananmunat oikein komeasti auki, mutta ei näyttäisi menevän noita... kuoret, se on se paas, että sinne niin. Itse ei mene sinne sisään. Ja kuorekin on vaan lisäproteiinia. Eli teoriassa, jos te ette osaa kokkaa ja teille tippuu kananmunat niin kuin kuorineen tonne tai kuorenpalasia, niin niillä huonoilla kokeilla on vahvemmat luut. Ootteko kelannut tätä? Sekoita tasaiseksi. Mä tehdään se varmaan käsin, kun en mä nyt... Ei oikein näy. Mitä mömmöä. Joo.
Hienon sipulia kuulota öljyssä pannulla. Anna jäähtyä hetkiä sekoita. Eli nyt me tehdään sipuli ja se tulee sätimään. Joten siinä sanottiin, että yksi keskikokoinen sipuli, mutta koska meillä on pieniä sipuleita ja sipulit on hyviä, niin me laitetaan kaksi. Unohdettiin tosiaan pistää perunat paistumaan, niin me pistettiin ne nyt kiehumaan sinne ja ne siellä rätisee niin saatanasti. Ja nyt meillä on tossa sipulia, mistä saadaan 5/5 safkaa. Sipulit tuoksuu aina hyvälle. Siellä tulee perunat ja siellä tulee tota. Mitä mieltä sä oot, Santtu, tästä meidän projektista tähän mennessä? No, kyllä se ihan varmaan syötävää. Santtu, hei, mulla olisi tässä desin mitta. Pitäisikö sun mitata se muna? Se oli oikeesti vitsi, mä oikeesti. Pitäisikö se mitata? Varmasti. No niin, tänään mitataan se mun muna, niin kuin me silloin joskus luvattiin. Voitko sä pitää tuot? No, katsotaas, miten iso se on. Sillä on enää yksi, palautetaan sitten takaisin. Mahtuu se kevyesti. Siellä on muna. Näyttäisi olevan 1 desilitra. Sun muna on 1 desi. Siellä on nyt sipulit. Ja sitten me tehdään silleen, että me vatkataan ne tänne silleen hyvin sekaan. Ne on annettu vähän aikaa jäähtyä, ettei kädet pala irti. Ja sitten me päästään jo laittamaan näitä uuniin. Kelatkaa. Mä kyllä laitoin tonne aika saatanasti sipuleita, mutta ihan hyvin näyttäis katoavan tänne sekaan. Nyt tätä on käytetty jo kertaalleen, mutta niin kuin Pasi Viherahan sanoi, niin näitä voi käyttää moneen otteeseen ja sit jättää siihen vaan ne edellisen safkan liat, niin siihen tulee lisää makua. Meillä on kans tänään testissä tämmönen kermainen ruskea kastike, koska kukaan ei jaksa tehdä ruskeata kastiketta, niin isketään tää vaan mikro jossain kulhossa ja sit siitä tulee valmista kastiketta. Jee. Nyt viimake. Meatballs. Näitähän olisi pitänyt paistaa yksi ja testata maku, että saa mausteet paremmin. Mutta fakte poliise. Mua ei kiinnosta, mitä poliisit sanoo mun lihapulli. Näihin olisi pitänyt... Tää ei oikein tunnu pysyvän kasassa. Olisi pitänyt varmaan olla... Häh? Näihin olisi pitänyt laittaa varmaan... Siis mä laitoin ton mukaan korppujauhoa, mutta noi ei pysy kasassa, niin me laitamme lisää. Laitamme desin lisää korppujauhoa. Tää saattaa olla suuri virhe, mutta ehkä ei oo. Jolo. Sinne katos. Näitäkin olisi ehkä pitänyt antaa nostaa, mutta jolo. Hei, nythän tää tuntuu huomattavasti mehevämmältä kastikkeelta. Ihan varmasti laitoin oikein määrän sitä, en tiedä. Ehkä oli paskaa. Breadrooms. Siinä oli varmaan... Wow! Sitten tuli ihan eri kokoinen kuin tosta edellisestä. Nyt laitamme meatball in the uuni 10 min. Valmiiksi olemme jo lämmittäneet tämän, niin näemme mikä tulee olemaan tulos. Ai että 200 asteinen uuni, ihan kuin saunaan menis. Ai että, kiuas tuoksuu ja sauna tonttuu, sauna klonkku. Me unohdettiin, että meidän piti laittaa pariin näihin fetajuustoa, kun Santtu tykkää fetajuustoa. No se ei ollutkaan ihan niin pakattu kuin mitä mä kuvittelin. Ei ollutkaan niin idiotti varmaan paketti. Juu. Asia on sitten just näin. Ensi kerralla kun avaan, niin avaan mielellään pöydän päälle. Ne on sit täällä ihan taimaisissa. Nyt laitamme fetajuustopullat myös takaisin tänne, koska... Siinä ne on. Onko se turva kiinni? Niin tossa on paljon sitten kun... Joo. 10 minuuttia. Joo, mut mä tuun kattoon 10 minuutin päästä kuitenkin. Wow! Lihaballs on valmöös. Siinä niin on lihapullia, perunoita ja Ja nyt me otetaan iso maistiainen. Sääkö se mun kamera? Siellä on ovivammanen. Me nopeesti maistetaan tästä lihapullaa eka.
ovivammainen tarkkailee sinua. Tarkkailee ilmettä. Kyllä ne ihan lihapullille maistuu. Kumpi oli tavallisia vai niitä mihin oli tungettu? Tavallisia, nää on hyviä. Niin varmaan.